Aloitetaan ekasta. Eli ehdottomasti nämä puhelimen kuoret. Tää on niinku ja muovi ja sitten on nahkaa. Sitten on tää Instagram-kuoret. Ja mä käytän näitä niinku ihan koko ajan. Mä olin käyttänyt kohta jo viikon näitä. Että joo. Sitten näyttää vähän oudolta, mutta jos tää nyt tarkentais, niin tämmösiä suklaa kautta kakaa palleroita. Ja tää tikku avataan sitten sille jännästi. Ja sit laitetaan maitoon ja sit siitä tulee kaakaota. Siellä on Kaliforniasta kaverin justiin mä sain näitä kans. Niin mä oon juonut melkein joka toinen aamu näitä. Niitä on vuosia ja sit tuossa on tommoinen klipsi, josta avataan sillä jännästi. Sitten on tää koru. Tämä kultainen. Tää on pienennesosa siitä isosta. Mutta tätä mä oon käyttänyt eniten, koska on käyttänyt vaan tätä niin paljon. On käytetty melkein mä oon käyttänyt tätä koko vuoden melkein jo joka päivä silleen. Paitsi nyt mä en käytä sitä. Semmosta kultaa. Varmaan saan jotain. Sitten tämä Lemon Juice and Glucerina kevyt käsivoide. Tätä mä oon käyttänyt ihan sikapaljon. Mä sain tämän viikko sitten, ja tää on melkein ihan tyhjä. Tää tuoksuu ihanalta. Tää oli 2 euroa Prismassa, jos kysytte sitä hintaa. Sitten tämmönen huulirasva. Joo, tää on niinkun Apple ja tää on niinkun semmoista, että otetaan sormella otellaan, koska mä en ainakaan tätä huulirasvaa näykin tätä. Mutta tämmötä. Tää on Atomic Apple Lip Balm. Tää maksaa €90 tuurista. Se on tommoista, mutta mä oon käyttänyt siitä 1/5. Ei sitäkään enää. Mutta mä näytän nyt, mä en stoppaa. Niin. Käytän tätä Babylips Electron, koska tää auttaa silleen, koska tää viileetää huulia. Joo. Sitten vielä tää Labello Soft Rose. Tai oli Soft Rose. Ja mä oon käyttänyt tämän verran. Tämän verran. Ja siitä oli jonkin tohon saakka, että on käyttänyt tämän kesäloman. Tai no, nyt on 2 viikkoa mennyt kesälomasta. Sitten eloveena on nää välipalakeksit, tumma suklaa. Koska mä siis on syönyt näitä aina välipalaksi, koska nää on hyviä. Ja sitten sitä piirtin aurinkoista. Mutta siis tätä mä en ole vielä avannut, koska mä säästän tämän vähän tytöille. Sitten käytän tätä lompakkoa. Ihan sikavirallisesti tää on 2 vuotta vanha. Tässä on niinku tommoten 52. Sitten tässä on tommoten musta palea. Kuten toinen on poikata. Tässä lukee Love Love. Tossa. Sitten täällä lukee Happy Every Day. Happy Every Day. Sitten täällä on tommoten rusetti. Ja täällä mulla on sikapaljon kaikkea kolikoita, koska tää nostan teipottukia.
Tämä on ostettu Turkista 2 vuotta sitten. Tämmönen rupeaa menee hajalleen, mutta mennään taas ehkä tänä vuonna tuonne Turkkiin, niin ostan uuden, koska tää on minussa ihan mäsään. Tai no, mäsään kuin rikki. Mutta siis tällä viikolla tulee varmaan maireita paljon, koska ei ole muuta tekemistä paitsi nainen kaverin kanssa. Ja laittakaa tänne alas kommenttiin, jos te tykkäsitte tästä videosta. Ja kun piti sanoa toistapäin, siis jos te tykkäsitte tästä videosta, laittakaa peukut ylös. Jos te ette tykännyt, laittakaa peukut alas. Ja kommentoikaa, jos on jotain asiaa, ja ehdottakaa videoita, koska mulla ei ole mitään videoita ikinä kuin paitsi My Day. Ja tääkin oli ehdotettu tää video, joten juu. Nyt tulee seuraavalla videolla. Mä teen vasta sit seuraava video, kun te ehdotatte. Laittakaa tässä tikkiä. Sanokaa, jos te tykkäsitte. Eli moikka!